Tilasin Temulta tämmösen sähkötainuttimen. Kokeillaanpa pelloa. Ei kun kosteusmittari. Pistinpä tuosta yhden kuusen matalaksi ja pätkiksi. Nytpä minä sen haloon tuossa. Ja... No sitä en kuvaa varmaan, mutta. Pannaanhan puut sitten liiteriin. Katsotaanpa vähän noita, miltä näyttää tuota puun pinnan kosteus tai tuota puun kosteusprosentti. Mulla on huippuälykäs mittari siihen nyt. No niin, testataanpa tuota piruutta. Otetaanpa tuolta, sillä ei kuusta tai oikeastaan olla niitä viime. Mä oon aika sit vuosi aika lailla sitten tuota nämä kuovettu. Tai halottu. Halottu ja kuovettu. Kuiviahan nuo taittaa. No ne on kyllä kuivi. Niin kai ne pitää olla. Kyllä nahkasta näyttää rosentti. No tuossa on se äsken kuotamani puu. Märkkähän se on, niin kuin pitääkin. En tiedä, pitäisikö tällä reijät porata sitten syvemmältä, mutta pinnastahan se ruppaa jo kuivamaan. Oh. No ne on märki, sehän on selvä. Entäs nämä, mitkä on viime talvena kuovettuja? Ovat nyt jo hetken olleet halakkoina ja no aika lailla yhtä märkki. Osa on kuivempia. Varmaan pinon päällimmäisiä mitä on ollut, niin on kuivempia. Tuossa jo näkyy, että on kuiva kun on halakkeilla. Joo, kyllä ne siinä kuivaa. Varmaan pinon päällimmäiset, mitkä oli silloin tuolla metässä kuivamassa, niin ne on aika lailla jo melkein polttoon vuosi. Mutta sitten on näitä muota vasten olleita alimmaisena, niin onhan ne märki. Tässäpä näitä voi ihan silloin tällöin katella, miltä näette. Joo, pitää joku puupökkele vielä kuottaa tuossa. Siinähän ne kuivaa. Poltellaan ensin ne, mitkä on ensin kuovettu ja halottu. Sitten viimeisenä, mitkä on viimeisenä tehty. Totta kai, hölmökö se polttaa ne, mitkä on just kuotana, kun ei ne palaa. Joo, eipä siinä, eiku hei.